Olin pyörteissä maisten huvien, epätoivoa tuskaa eteen. Ja mun nauttihan luultiin onnestain, mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Kotiliedestä etsin taivoten, viihdytystä ja rauhaa sydämeen. Ja mun nauttihan luultiin onnestain, mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Turhan lävitsin haavat sydämeen, usein kuivasin kuuman kyyneleen. Ja mun nauttivan luutin onnestain, mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Minun aina vain, vaikka kaivosta tiedon juoda sain. Eihän lääkettä löydy tuskahain, vielä piikisten horjan tappunain. Mietin miksi mä tuskan salaisin, ehkä löytäisin lääkkeen haavoihin. Moni kuulikin hätähuutoin, mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Minut ympäröi kauhu terämaan, eikä tuskaani nyt ainuttaan. Lailla Elian maahan lankesin, kun en jaksanut enää kauemmin. Mutta taivaassa näki hätäni, hänken ristillä kuoli edestäni. Terve teille. Minä olen Heinosen Erkki tältä Joutsasta. Hartolassa olen syntynyt tuolla naapuripitäjässä ja sen jälkeen on kyllä monissa paikoissa tullut asuttua, monissa kaupungeissa ja pitäjissä, mutta tänä päivänä olen täällä Joutsassa. Tämä äskeisen laulun sanoma, se tulkitsee minun tuntoja 40 vuoden takaa, vuodesta 80 lähtien, niin mulla oli todella tuskaa se elämä. Mä jo nuorena, alle 20 aikana alkoholisoiduin voimakkaasti ja se tahtoi viedä sitten ihan mukanaan koko elämää ja koko ukkova se viina ja kaljet. Ja siihen nuorempana siitä nauttikin ja jotain on semmoisia kohokohtiakin elämässä, mutta sitten vuonna 80 sen jälkeen niin mulla olisi ollut yhtä tuskaa se elämä, niin kuin tässä sanottiin, että
mutta nähnyt ei kenkään tuskiain. Mutta se on sitä, koska Jumala alkoi minua kutsumaan ja vetämään parannukseen. Minä olin lapsena ollut pyhäkoulua käynyt ja lapsen uskossakin ollut ja sillä tavalla nämä asiat oli tuttuja, mutta nuoruusvuosina sitten vieraannun kokonaan näistä hengellisistä piireistä. Ja sieluvihollinen vei sinne niille pimeyden teille ja sinne kuralätäköille sieltä etsimään sitä, taikka täyttämään sitä janoa, sisäistä janoa. Mutta sitten se jano ylti oikein sinne 80 vuoden jälkeen ja silloin monta vuotta meni. Sitten vuonna 1984 mä saan tulla uskoon. Se on helmikuun 14. päivä. Siitä tullut 36 vuotta nyt tämän vuoden helmikuussa. Mutta se on se iankaikkisuushenki, jonka Jumala on meidän jokaisen sydämeen pannut. Sillä saarnaajan kirjan 3. luku taitaa olla ja 11. jae sanotaan, että kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanaan. Myös iankaikkisuuden hän on pannut meidän sydämeemme. Ja se iankaikkisuushenki siellä ihmisen sisimmässä ja sydämessä, se kaipaa sinne luojansa yhteyteen. Se tulee se aika varmaan jokaiselle jossain elämänvaiheessa. Ja minulla se oli niinä vuosina todella voimakkaana. Ja minä sitä koetin lääkitä, niin kuin tässäkin sanottiin, että löyvästä kohtaa, että ehkä löytäisin lääkkeen haavoihin ja tuskaan. Näillä väärillä lääkkeillä, alkoholilla ja pääsekaasi, että ei olisi tarvinnut totuutta kahtua silmiin. Se oli todella ankeeta, mutta siitä se sitten vähitellen täyttyi se synnin mitta. Ja vuonna 1984 vuonna asuin tuossa kerrostalossa täällä Joutsassa silloinkin ja äitini kanssa siinä. Ja sitten oli helmikuinen tiistai-ilta. Täällä oli Joutsan vanhassa rukoushuoneella tuolla toisessa päässä kirkon kylää tavallaan. Siellä oli rukouskokous ja äiti oli lähdössä sinne ja sitten naapurihuoneistosta pariskunta. Ja tämä Väinö sanoi, lähes siekin sinne kokoukseen. Ja minähän läksin sitten heidän mukaan. Ja olin siellä taistelu, olin ollut rapulassa monta päivää ja tosi hankeissa tunnelmissa. No sinne mentiin sitten ja tämä Virtasen Heikki piti siellä tätä rukouskokousta. Ja sitten hän siinä puheensa päätteeksi kysyi rukousaiheita. Ja minä pomppasin sitten pystyyn ja minä sanoin, että Minä tahdon antaa elämän Jeesukselle ehdo, että jos minä vielä kelpaan. Minä olin käynyt hengellisissä tilaisuuksissakin vuosien saatossa aina silloin tällöin ja minun puolesta oli rukoiltu. Ja olin pyytänyt apua, että minä vapautuisin alkoholista ja siitä viinaorjuudesta ja pääsisin raittiiksi. Mutta siihen ei tullut apua, mutta Jumala halusi, että minä luovutan elämäni kokonaan hänelle. Ja niin se silloin saan siinä helmikuisena iltana saan sen tehtyä ja luovutettua. Ja siinä kun minun puolesta rukoiltiin, niin silloin minä siinä koin, että minä murruin täydellisesti ja itkin valtavan lätäkö siihen lattialle kyyneleitä. Ja silloin tuntui, että siellä sisimmässä jotakin lukkoja nyt avautuu, semmoisia hirveitä siteitä katkeilee ja vapautta alkoi tulla sisimpään. Ja Jumala henki ja se anteeksi antamus Jeesuksen veressä, kun julistettiin mulle synnit anteeksi, niin se toi valtavan sellaisen siunatun olo ja elämän. Ja siitä se sitten lähti, se vaellus hyvin haparoivasti ja horjuvi askelin, mutta kuitenkin ei sen jälkeen tarvinnut pulloihin tarttua eikä kaljalasiin, että siinä tuli se voima siihen. Tässä on Raamatussa sanotaan, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu siinä ohessa annetaan teille. Ja kun se ykkösasia on se, että me päästään Jumalan kanssa sovintoon, niin silloin nämä kaikki ajallisetkin asiat sitten järjestyy Jumalan tahtomalla tavalla ja se on aina se paras,
paras tapa se Jumalan tahto. Siellä Johanneksen evankeliumissa 10. luku ja 10. jae Jeesus sanoo, varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan, mutta minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Tämä varas, tämä sielun vihollinen, pimeyden ruhtinas, minunkin parhaat nuoruusvuoteni varasti ja pyrki siihen, että olisi saanut koko ukon suistettua tuhoon ja kadotukseen, iankaikkiseen kadotukseen. Mutta Jumalan varjeleva käsi oli niin monessa paikassa, oli minullakin hengenlähtö lähellä. Ajauduin sellaisiin piireihin hyvin epämääräisiin ja rikollisporukoihinkin tuolla isossa maailmassa Savonlinnassa ja Joensuussa, kun olin. Niin siellä tapahtui kaikenlaista, siellä puukotuksia ja pahoinpitelyitä, mutta minä varjellu ei minkäänlaista sellaista tapahtunut, että sain varjeltua ja monenlaisia autokolareita ja veneen kaatumisia ja kaikkea sitä tuli. Mutta se oli ihmeellistä, että Jumala varjeli minut ja sain tulla uskoon. Ja siitä kiitän tänäkin päivänä. Jeesus on tullut tänne maan päälle ihmiseksi, elänyt ihmisenä tällä täydellisen elämän, synnittömän puhtaan elämän. Ja hän täytti sen Mooseksen lainkin viimeistä piirtoa myöten. Ja hän antoi itsensä pyhän ruuminsa ja pyhän verensä koko ihmiskunnan puolesta uhriksi. Ja se on riittävä uhri jokaisen ihmisen kohdalle. Hän ei tullut ainoastaan tällaisia renttuja ja juoppuja varten niin kuin minäkin, vaan ihan jokaista ihmistä varten. Niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kaikki me tarvitaan Jeesusta. Kukaan meistä, vaikka me kuinka eletään täällä, monet ihmiset pystyy elämään ihan lainkuuliaista, siveää elämää. Mutta jos on usko Jeesukseen puuttuu, niin se eräänä päivänä ei johda taivaan kotiin. Mutta nyt on vielä armon aika ja tänäkin päivänä Jeesus tahtoo vapauttaa ja antaa syntejä anteeksi ja ihmisiä nostaa tälle pelastuksen tielle. Sillä sanotaan Tiituskirjeessä, että Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Se on kaikille ihmisille valmistettu, mutta se armo jää turhaksi, jos emme oteta sitä vastaan. Se kallis hinta, minkä Jumala on pojassaan Jeesuksessa maksanut meistä. Minä kehotan tätä jokaista, joka ei vielä ole Jeesusta ottanut vastaan elämäänsä, niin tulemaan hänen tykönsä. Jeesuksesta sanotaan siellä Johanneksen evankeliumissa, että hän on täynnä armoa ja totuutta. Hän on todella armollinen vapahtaja, mutta hän on myös totuus. Hän odottaa ja se on Jumalan sanakin sanoo, että meidän tulee tehdä parannus ja luopua niistä syntitottumuksista, mitä meillä on. Armo ilman parannusta, ilman totuutta, se ei johda oikeaan päämäärään. Armo ja totuus käsi kädessä. Näin se menee. Näin me peritään kerran taivas koti. Aamen. Niin kuin lähdet taivaan valtava ja pohjaton on se rakkaus ja armo, joka Jeesuksessa
ihmeiden oi kaikki. Synnit anteeksi mä sain, siksi hyvyyttänsä kiittäin iloitsen. Auki on semmoisen tää.